Ei! Vittu! Määrsä! Onko edes oikea suunta? On. Double click. 2000 years later. Tänne. Nyt sä oot voittanut. Jee! Oh my god, tässä on tää esti, saatana. Okei, no niin. Se on eka! Kuinka monta kertaa me kuolla? Ei kuolla, vaan kuinka monta kertaa me tiputaan alas. Pääsin! Mä en edes tiedä mitä tää on tarkoitus tehdä, mä vaan juoksen nyt. Yes! No niin, nyt me ollaan yhdessä. Hyvä. Mä juoksen! No mä voin ehkä skippata. Ei, mä en voi skipata tätä. Turpo kiinni, mä yritin skipata tätä paskaa! Mä pääsin. Perkele! Mä juoksen. Tuo! Saatana! En mä kuollut, mä vaan tipuin. Sledgehammer. Paskassa vittu! Vittu toi punainen tulee totta kai, sit saat ku... Mitä tää on takana? Perkele, elää vittu! Tää vittu sledgehammer, tää vittu sledgehammer. Tää voi skipata, tää voi... Mä pääsin! Rajalle, niin voi sitten. Niin. Silloin, jos me ei skipata sitä varmaan. Mä sain sandaalit. Se löydä kova. Mä ajattelin, että missä tyyppi menee. Perkele, Saatana, mä vittu ehkäse! Holy shit, mä vedin ton. Vedin tän first try! Okei, heippa. Tää niin kauan, että toinen pääsee sinne. Laitetaan ja yritetään päästä sinne samaan aikaan. Okei. Kun mulla on tää B-hop-skills, mulla on tää B-hop-skills. Mä en edes tarvitse mitään helvetin B-hoppeissa. Joo, oikeesti mä yritin pro. Perkele. Niin mä pääsin tänne okei, hyvä. First try. Noniin. Älä hyppää. Niin kato, molemmat pääsee. Ainakin paras nimi. Sasuke Sloppy. Mennään samaan. Mä nyt tehdään sama. Miten mä otan damage? Miksi mä otan damagea? Koska mä otat ihan vitus. Menee ihan hirveen positiivisesti. Mä tipuin ennen kuin mä edes menin siihen esteeteen! Ei! What? Ei! Mä en varmaan kuollaan varmaan 10 kertaa tässä satana. Mulla on 13 HP:tä. Tokalla yrityksellä, helppo. Miksi tätä voi skipata jollain? Mulla on 4 HP, se on now or never. Ai sä kuolee! Mä otin liikaa damagea siinä slidissa. Kuoliks sä? Joo. No mene siihen voittoalueelle. Feedback on the haters. 3 sekuntia.